Well, blessed people, Jehovah has spoken. Calling you from Sao Paulo, blessed people. Calling you from Sao Paulo, Brazil. Siunatut ihmiset. This time and this soitan time is about 10 minutes. So to 9 a.m. in the morning, Sao Paulo time. It's about 8:50, 8:51 a.m. in the morning. The Lord Jehovah has spoken, blessed people. Herra Jehova, the Lord Jehovah Elohim, he has spoken. Herra Jehova Elohim. And on this day, this is a special day when tänä päivänä, tämä on erityinen päivä, kun kaikki juutalaiset rabbit ovat organisoineet tosi suuren kokouksen ja kutsuneet Herran palvelijat, Israelin profeetat, puhumaan heille Sao Paulossa noin 1:00 Sao Paulon aikaan. Mutta Herra Jehova on puhunut kanssani, siunatut ihmiset, tänä päivänä, 29. syyskuuta 2023. Herra on puhunut kanssani viime yönä. On massiivinen maanjäristys tulossa. On tosi historiallinen maanjäristys, joka on tulossa. Näen, että se maanjäristys ravisuttaa ikkunoita. Ikkunat tärisevät ja menevät rikki ja kurskautuvat ja tipahtavat alas. Ja ikkunan karmit irtoavat lasin kanssa. Tänä yönä Herra on puhunut kanssani Jumalan tuomiosta, joka on tulossa maailmaan. On massiivinen maanjäristys, joka on tulossa maailmaan. Herra Jehova on puhunut kanssani, siunatut ihmiset. On massiivinen maanjäristys tulossa maailmaan. Näyttää aivan kuin se tapahtuisi Brasiliassa täällä. Näyttää, että se on joku näistä rakennuksista, mitä näen täällä. Nyt olemme juuri Sao Paulossa. Ja se näyttää aivan kuin ikkunoilta, mitä näen tässä kaupungissa. Herra pyytää parannuksen tekoa, että kansakunnat voivat tehdä parannuksen. Brasilian kansakunta voi tehdä parannuksen ja kaikki kansakunnat voivat tehdä parannuksen, koska Messias on tulossa uudestaan. Tämä on hyvin vakavaa. Hyvin, hyvin vakavaa, siunatut ihmiset. Herra kaikkivaltias Jumala on puhunut. Ja tämä on hyvin vakavaa. Herra Jehova Elohim, Herra Jehova Hasofet, hän on puhunut. Hamelek, kuningas itse, hän on puhunut. Ja tämä on vakava keskustelu. Viime yönä Herra puhui kanssani massiivisesta maanjäristyksestä, joka on tulossa Jumalan tuomiosta. Tässä valtavassa Herran vierailussa äänellään Herra pyysi minua astumaan eteen ja nostamaan vasemman profetaalisen käteni ja iskemään tätä maailmaa maanjäristyksellä ja iskemään massiivisella Jumalan tuomiolla. Ja maanjäristys iskeytyy, kun tein mitä käskettiin, niin se maanjäristys iski tosi kovaa. Näin paljon tärinää, ravistelua, korkeat rakennukset heiluvat, tärisevät. Olemme Sao Paulossa. Se näyttää aivan kuin maanjäristys tulisi Brasiliaan. Herra pyytää, että kansakuntaa tehdä parannus Brasilian kansakuntaa. Näin tosi korkeita rakennuksia joka puolella, joten ne ikkunat rikkoutuvat ja tulevat alas. Jotkut ikkunan karmista irtoavat yhdessä lasin kanssa, rikkoutuvat ja tipahtavat alas. On massiivinen Jumalan tuomio tulossa maailmaan. Uudestaan Herra on puhunut maanjäristyksestä. En tiedä tarkalleen mihin, mutta se näyttää aivan kuin se on siellä, missä olen. Nuo korkeat rakennukset näyttävät aivan kuin Sao Paulon rakennuksilta täällä Alfa-kaupungissa. Täällä on hyvin korkeita rakennuksia, tumman sinisiä ikkunoita. Näyttää, että tämä maanjäristys tulee Brasiliaan. Massiivinen Jumalan tuomio on tulossa maailmaan. Herra on käskenyt parannuksen teon, jotta kaikki tekevät parannuksen kääntyvät pois synnistä, sillä Messias on tulossa. Kaikkeen täytyy valmistautua. Joka ikkisen henkilön täytyy nyt valmistautua parannuksen teolla kääntymällä pois synnistä. Messias on tulossa. Kuningas on tulossa. Kukaan ei voi sivuttaa tätä. Tosi, tosi vakavaa aikaa, siunatut ihmiset. Näen, kuinka ikkunat rikkoutuvat, korkeat rakennukset tärisevät rajusti. Herra pyytää parannuksen tekoa. Nämä ovat hyvin korkeita rakennuksia. Joten Herra ei välitä mistään teknologiasta, kehityksestä, modernismista, sivistyksestä, mutta hän välittää Messian tulemuksesta.
Ikuisuus on hyvin pitkä aika helvetissä, hyvin hyvin pitkä aika. Joten Herra pyytää parannuksen tekoa, hän ravistelee heitä tiukasti perustuen kieleni sanoihin, sen seksuaalissynnin tähden, kaiken modernismin. Tiukasti perustuen kieleni sanoihin tänään, 29. syyskuuta vuonna 2023, tulee olemaan maanjäristys maailmassa. Kansakuntien täytyy tietää, että se profeetta, joka luvattiin Malakian kirjassa, on saapunut. Ja tulemme ravistelemaan maailmaa, kunnes kaikki tekevät parannuksen. Herra, tässä valtavassa unessa ääneen hän pyysi minua astumaan esille ja ravistelemaan kansakuntia, tuomitsemaan heidät massiivisella maanjäristyksellä. Ja näen, että ne korkeat rakennukset ovat Alfa-kaupungissa, aivan kuten Sao Paulossa. Näen korkeat rakennukset ja lasit tärisevät, menevät rikki. Ikkunoiden karmit tulevat ulos ikkunoiden kanssa. Tämä on hyvin vakava varoitus, jonka Herra antaa kansakunnille, erityisesti Brasilialle, erityisesti modernille kansakunnalle ja koko maailmalle. Meidän täytyy nyt tehdä parannus ja kääntyä Jeesuksen puoleen, olla pyhät, koska Messias on tulossa. On vakava maanjäristys tulossa maailmaan, tiukasti perustuen kieleni sanoihin. Puhumme Sao Paulosta, Brasiliasta. Julistan, että kansakuntien täytyy tehdä parannus. Brasilian täytyy tehdä parannus. On massiivinen maanjäristys tulossa. Se on aivan kuin maanjäristys, joka tulee ravistelemaan tätä kaupunkia, tätä kansakuntaa. On maanjäristys tulossa Brasiliaan ja maailman kansakuntiin myöskin. Olen nähnyt korkeat rakennukset tärisevän Jumalan vihassa, tiukasti perustuen kieleni sanoihin. Kaikkeen täytyy tehdä parannus. Olen nähnyt jo tuon päivän. Kaikkeen täytyy tehdä parannus. Messias on tulossa. Tehkää parannus. Vastaanottakaa Jeesus. Olkaa pyhät. Liikaa seksuaalisyntiä täällä. Homoseksuaalismia. Abortteja. Paljon prostituutiota. Herra kutsuu parannuksen tekoon. Herra juuri nyt kutsuu parannuksen tekoon. Näin maanjäristyksen tulevan, hirvittävän maanjäristyksen tulevan. Tehkää parannus, Brasilia. Tehkää parannus, kansakunnat. En tiedä, missä se tulee olemaan, mutta ne rakennukset, jotka tärisevät, näyttää aivan samanlaisilta kuin täällä Brasiliassa, Sao Paulossa. Täällä on korkeita rakennuksia, tummat ikkunat, rikkoutuneena, tipahtaen alas. Näin näiden rakennusten tärisemisen ja murskautumisen. Jumalan tuomio on tulossa. Jumalan tuomio on tulossa. Jumalan tuomio on tulossa. Messias on tulossa. Messias on tulossa. Herra on pyytänyt minua, käskenyt minua iskemään kansakuntia maanjäristyksellä, ja ne rakennukset, jotka tärisevät, näyttää aivan kuin Brasilialta. Tehkää parannus, Brasilia. Tehkää parannus ja kääntykää pois synnistä. Nyt kun olen tullut, Herran täytyy laittaa teidät vastuuseen. Te pilkkasitte Jeesusta. Te teitte saatana patsaan, joka yritti tappaa aivan kuin Jeesusta, ja te juhlitte teidän karnevaalissanne. Nyt meidän täytyy tuoda kansakunnan vastuuseen. Herra on tuonut minut tänne. Tehkää parannus, Brasilia. Tehkää parannus, kansakunnat. Messias on tulossa. Ja tullaan tietämään, että Herran suu on puhunut.